Ja näin valot sama, mutta sitten lähdetäänkin kovaa liikenteeseen. Renkaa tulvaan lähdetään jälleen ja siellä ikka hyvässä sulassa sovussa toistaiseksi ainakin mennään vielä. Kyllä, William, kyllä. Ja sieltä lähti. Sieltä lähti Juspe itse. Ja sitten siellä pyöritään porukalla. Juspe keskeyttää. Ainakin. Pekka Mon jää hieman lähdössä. Apina vaan nousee neljänneksi toista. Jaa, se poistellaan sun hyvä. Niin. Ei vittu. Oh no! Holy no, shit! Niin. Oh, no, niin. Oh, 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 oh! Mitä vittua UAV lensi tosta mun joutsu yli äsken? No, sä oot joutsu eläin. No Masalla on 3 killstreakia. Aa, tuli se. Se joka leesti. Ai vittu, clip that shit. Älä laita. Nyt on tämmönen klippi tosta. Otsu sai Tinderissä viestin, niin lähti auto ihan lapasesta. Pinguliikan selostus 2 ei ota kantaa tähän kyseiseen asia. Herhiperse katsoi tälleen nopeamman 133044. Niin kun saapina ripee tota peli. Joo, ja ripee. Ai, nyt on ruuhka. No ripee siitä paremmin selvis kuin apina. Kyllä. Myös talmies on mukana työnnyt tämä Susukan rata, että kyllä tässä helposti saattaa lähteä kyllä tumpusta niin sanotusti toi auto, että ei ollenkaan ole helppoa ja siinä Kaspe tyylikäs erittäin kaunis ohitus siinä kyllä. Tätä kelpaa katsella illalla urheiluruudusta kyllä sitten, että olipas puhdas lähtö kyllä. Ikävästi kyllä Foppa putosi tosiaan sinne seitsemänneksi ja Miiku yrittää ottaa lateja kiinni. Mitäs siinä Miikulle tapahtuu? Miiku putoaa kahdeksanneksi siinä. Täällä ainakin kovaa ajoa kyllä kasvelee hersen. Ihan vierekkäin mennään. Tai vierekkäin. Kasvelee tosiaan hardin renkaa tällä. Nyt lähtee hersen ohittaa ja kyllä ottaa siihen. Upea tyylikäs ohitus. Oli tyylipuhdas. Kaspel on väärä kun... Joo, tässä tosiaan apinavahajat. Nyt tähän on Jonesse liittynyt mukaan tähän ja tuleekin siitä apinavahan ohi. Talon mies veti vähän pitkä. Joo. Jälkeen. Kyllä. Nyt on hyvä siinä. Reiska, Riipä ja Komi on 3 hieman peräkanaa. Kyllä. Lähteekö Komi tässä hakemaan ohitusta? Lähtee. Riittääkö Racing Pointissa potku? Riittää. Kyllä, riittää. Ja hyvin pääsee, kerkeä siihen nopeasti. Joo, viime vakauden puolen vuoden jälkeen toi Kaspe. 10.2.2019 eka pingoliiga kisa. Mä veikkaan, että Kojotti on eri mieltä asiasta, että mä veikkaan, että Kojotilla on Pekka Monille kiinni. Näin saadaan Helsingin Persi maaliin ja voittoon tästä kisasta.